Moi! Tällä videolla situt näkemään, miltä minun ensimmäinen triathlon harjoitusviikko konkreettisesti näytti ja mikä fiilis jäi treeneistä. Alright, se olisi maanantai, kello 7:15 ja viikon ensimmäisenä treeninä olisi uinti. Joo, ja sitten mennäänkin takaisin kotiin, kun pyyhe unohtuu. Tulin just uimasta. Oli 30 minuutin uinti. Ja kyllä crawli on aika vaikeeta. Sitä täytyy harjoitella. Mut se oli viikon ensimmäinen treeni ja hyvin on viikko startattu käyntiin. Katsotaan mitä tästä tulee. Päivän toinen treeni on 55 minuutin juoksu mahdollisimman matalalla sykkeellä. Eli mennään aika tasaisessa maastossa. Tunnelma. Mennään koko ajan mennä sykeen liian korkeaksi. Mä en osaa juosta hitaasti. Lenkki done. 55 minuuttia kevyellä sykkeellä. Paitsi matkalle osui ihanan iso ylämäki. Eli oli pakko kävellä aika pitkään. Mutta ei se haittaa. Välillä tuntuu, että onko tuommoinen matalan sykkeen urheilu oikeasti järkevää, mutta näin se kuulemma on ja näin mun valmentaja Joe myös sanoo, joten luotetaan siihen. Hyvää huomenta, se olisi tiistai-aamu. Kello on 7:30 ja myös tuntuu, että on ihan yö. Se on hyvä, että jotkut menee niin kuin 8:00 töihin tai aika normaalisti monet menee. Mutta tästä tämä rytmin muuttaminen lähtee. Ensimmäinen treeni olisi tänään 40 minuutin pyöräily. Ja se matalalla sykkeellä. Mulla on pyöränä tämmönen Feltin hiilikuitu maantiepyörä. Ja tää on ostettu käytettynä. Edellinen omistaja on vaihtanut tähän nämä kiekot. Ja tässä on Shimanon jarrut ja vaihteet. Hirveesti muita en sitten tiedäkään. Mutta on hyvä pyörä. Hyvä kulkee. Pyöräilytään. Vähän oli huono keli ja kun tuossa pyörässä ei lokasuojaa, niin oli muuten märkä selkä ja pylly, että vähän tuli kylmä. Mutta ne painaisi pyöräilyssä, joten ei voi olla lokasuojaa. No niin, tiistain toinen treeni olisi salitreeni. Ja mitäs me mennään tekemään? No nyt me mennään tekemään sitten vähän rintaa ja selkää, eli tämmöinen yläkroppatreeni. Alright, onko meille suunnitelma? Meillä ei ole minkäännäköistä suunnitelmaa, mennään ihan fiilispohjalle. Joo, se toimii aina. Mennään vähän inspiroitumaan. Eli Mikkohan on mun coachi. Terve vaan kaikille. Jee! Mehän käydään Tampereen 247, koska tää on halvin sali. Ja en mä sitten tänne päässytkään.
hyvää huomenta. Se olisi uintipäivä. Eli samanlainen treeni kuin maanantaina. Puoli tuntia enemmän tekniikkaa, painotteista. Väsyttää. Päädyin vielä käymään sauvakävelemässä tossa reilun tunnin, kun koko päivän istuu koneella tietokoneen ääressä, niin ihan hyvä teki tommonen ulkoilu, vaikkei nyt tähän ohjelmaan virallisesti kuulukaan, mutta oli oikein jees. Hyvää huomenta, se on torstai-aamu, kello on 7 jotain ja väsyttää aivan sikana. Ei näihin aamuharjoituksiin tuntuu aivan yöltä. Mut tänään on kiva päivä. Tänään on juoksutreeni. Ja se on lyhyitä intervallivetoja. Eli ei ole aikaisemmin ollut tällaista. Ja mä ajattelin yrittää etsiä jonkun urheilukentän, missä pystyisi menemään vetämään niitä. Joten toivotaan, että semmonen löytyy. Pitääkö tässä heräällä ja lähdetään sitten rinnalle. Se olisi torstain toisen treenin aika ja ei ole kyllä mitään motivaatiota. Siis koko viikolla ei ollut tämmöistä, että ei tekisi mieli tehdä treeniä, mutta tänään se sit iski. Mutta onneksi on vaan koretreeni, eikä tarvii poistua kotoa, koska tulla on ihan järkyttävä keli. Et pitää vaan nyt ottaa itsensä niskasta kiinni ja aloittaa treeni. Pyöräily meni ihan kivasti. Iltapäivän treeni olisi sali, mutta rehellisenä ei ole mitään motivaatiota lähtenyt salille, joten taidan kuunnella nyt fiilistä ja käydä ehkä sit vaan kävelyllä. Mutta aika hyvin on sujunut kuitenkin tämän viikon treenit, että just kellosta katoin, että yli 6 tuntia on tullut jo, joten ei todellakaan mitään huonoa omatuntoa, jos nyt sali vaikka skippaisikin kokonaan. Mutta tänään ehkä joku kevyt kävely vielä iltapäivällä ja se olisi sitten viikonlopun viettoa. Hyvää huomenta! Se olisi lauantai ja viikon viimeinen treeni olisi juoksu. Tunnin juoksu matalalla sykkeellä, koska mitä muutakaan sykealuetta on ollut olemassa. Ja ihana Mikko tulee kuvaamaan!
Ok, ensimmäinen treeniviikko olisi done. Me käyn vähän läpi fiiliksiä viikosta ja katsotaan vähän statistiikkoja treeneistä. Me käytän Polar Ignite-kelloa ja tämä tallentaa kaikki treenit Polarin tämmöiseen sovellukseen kuin Polar Flow. Niin tsekataas vähän sitä. Eli harjoituksia tällä viikolla yhteensä 12. Se kuulostaa aika paljolta. Matka on aika kova. Treeneihin kulunut kalorit ja sit kesto koko viikon treeneistä. Tossahan nyt on 12/1, koska täällä lopussa on vielä koko grupan treeni, minkä tosiaan perjantaina skippasin. Ja sille tehdään nyt ihan raasti, että poistetaan se täältä. Koska näitä treenejä tuli kyllä ihan tarpeeksi jo. Mutta mitä ohjelman ei kuulunut, oli toi kävely ja sitten toi sauvakävely. Ja niistä tuli nytten 2:10, niin kun se vähennetään tosta, niin siihen jää silloin... Ja siitähän jää 6:40, about. Mikä, mä en tiedä, kuulostaako se paljolta vai ei. Ei silleen, jos miettii tuntipäivässä. Sehän on ihan ok. Mutta mä oon kyllä tyytyväinen itseeni, että jaksoin näin kaikki tehdä. Ja koska aika monena päivänä oli just 2 treeniä jokaisena arkipäivänä, että heräs aamulla tekemään ne, koska on muuten sanottava, että kyllä väsyytti. Kello on 7:30 ja myös tuntuu, että on ihan yö. Väsyttää. Väsyttää aivan sikana. Tuossa näkyy noin punaiset pallukat, niin se kertoo sen treenin kuormittavuuden. Ja mennään aika matalalla kuormittavuustasolla. Itse asiassa viikon ainut treeni on ollut tuo lauantain juoksu, jossa on ollut 4. Muuten ollaan tuolla 1-3. Ja tästä kun katsotaan ylöspäin, niin nähdään, että sykealueet on ollut itse asiassa, siis en tiedä prosentuaalisesti paljon, mutta näyttää niin kuin todella vahvasti tuolla ykkös- ja kakkosalueella. Eli kakkonen on niin kuin maks 139 syke. Ja tuolla kolmos sykealueella ollaan oltu tosi vähän ja 5-3 sekuntia, wow. Miksi edes treenataan niin matalalla sykkeellä? Okei. No, polar.com löytyi tämmöistä faktaa. Tämä ei ole kaupallisessa yhteistyössä Polarin kanssa, vaikka tätä nyt niin paljon haippaankin, oispa. Mutta luetanpa ihan kuule suoraan täältä. Korkeampi aerobinen kynnys mahdollistaa treenaamisen korkeammalla intensiteetillä ilman, että maitohappo muodostuu. Kun tavoitteena on nostaa aerobista kynnystä, panosta matalan intensiteetin treenaamiseen. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että voisit treenata kauemmin korkeammalla intensiteetillä. Okei. Eli mä treenaan matalalla sykkeellä sen takia, jotta mun aerobinen kynnys nousee. Eli pystyn treenata pitempään niin, että en mene sinne anaerobiselle puolelle. Tää ei todellakaan ole mitään opetusvideo. Selkeästi mun täytyy näihin vähän enemmän vielä tutustua. Ehkä sitten joskus myöhemmin näistä tulee joku video. Tää menee hienosti. No joo, semmonen syksy tulossa. Ajallisesti ei kuitenkaan super paljon mene tähän aikaa ja kerkee tähän muutakin, mutta on toi nyt kuitenkin melkein 9 tuntia nyt koko tämän viikon treenit, että kyllä se aina jostain lähtee se aika. Ensi videossa mie tuun puhumaan arjen ja treenien yhteensovittamisesta ja vähän vinkkejä siitä, miten se toimii just mulla. Kiva, kun katsoit videon. Tykkää ja kommentoi ja pistä tili seurantaani, et missä uusia videoita. Ja jos sulla tulee joku video vinkki mulle, niin kommentoi se tuonne alas. Heippa!